sinne kuva-albumin. Näin vanhan luokkakuvankin, tajusin, että kaipasin sinne takaisin. Mukkinieni Helsinki, se oli minun stadini. Kaukana oli kavala maailma, mut vieläkin palaan takaisin niihin maisemiin. Ja Ankkalammeen sorsatkin saa kaverin. Se oli silloin, kun olin vielä poikanen. Se oli silloin, kun Svede Pasanen loi unon, joka yhä rautaa on. Se oli silloin, kun presidentti Kekkonen lähti Lappiin kanssa karjalaisen. Ei vastaavaa sen jälkeen nähty on. Nykyään kun mietin elämää, en vaihtais päivääkään. Takaiskuistakin selvittiin, ne selätettiin. Ihminen on ainutkertainen, arvokas sellainen. Mitäpä siitä miettimään eletään. Mut vieläkin palaan takaisin niihin maisemiin. Ja Ankkalammeen sorsatkin saa kaverin. Se oli silloin, kun olin vielä poikanen. Se oli silloin, kun Svede Pasanen loi unon, joka yhä rautaa on. Se oli silloin, kun presidentti Kekkonen lähti Lappiin kanssa karjalaisen. Ei vastaavaa sen jälkeen nähty on. Se oli silloin, kun olin vielä poikanen. Se oli silloin, kun Svede Pasanen loi unon, joka yhä rautaa on. Se oli silloin, kun presidentti Kekkonen lähti Lappiin kanssa karjalaisen. Ei vastaavaa sen jälkeen nähty on.